Ja on totta kai sitten niinku itsekin tuli joskus tehty jotain jäyniä kavereille, niin kuin, että jotain 10 kilon painolevyä laajat sinne kassiin ja sitten sillä kannella olkapäät väärinää sitä vielä paikkakunnalla. Sellaisia, niin kuin, että kyllä. Mitä sitten saa nauriskella siellä, kun ihmetellään, että mitä hittoa väärinää. Ja varsinkin reenipeleissä, kun siinä sen aika se jää sama niille peleille. Ei viitti tolleen ihan runkosana peleihin välttämättä tehdä, mutta just näin harjoituspeleihin, niin nämä on hauskoja aina jotain. Just jotain levyjä tai jumppapalloja laittaa toisen kassiin, että ne on jo tommosia tulee tehdä. Ei oo semmoista virallista jäämentekijää. Kyllä se on niinku... Kyllä se on hilpeyttä nostaa. Kyllä se. Noin Kojon Markuksen host oli rullattu yks päivä tohon seinään. Se oli ihan hauska episodi, kun se luttu rupesi ottaa litsit seinältä. Ei lähde irti millään. Se oli ihan hauskan näköistä. Tämmöisestä niinku lenksukasta puotettiin se siellä ruuvien väliin. Se ei niinku tajunnut, että on siellä ruuvien välissä. Se vaan yritti riuttaa niitä ja sitten vähän aikaa viettää ja tajus, että ei herra aika, että se on siellä välissä. Siitä on semmoisen hauska jutun kyllä niinku koppi, että jos vaikka vähän ei oikein kukaan jaksaisi mennä jäälle tai vähän semmoinen, että jos joku tekee mun jäänä, niin siitä saa semmoisen hyvän piristysruiskin aina.